Niin mä vaan haluaisin, että kaiken tekis aina mahdollisimman hyvin. Aina me ollaan jätkien kanssa tunnettu. Mut musiikki, se vei meidän ystävyyden uudelle tasolle. Välillä uskallettiin avautua jopa tunteista. Mulla oli vaan se ajatus, että sit kun kalenteri on tarpeeksi täynnä, niin se tarkoittaa, että mä menen eteenpäin. Mut sit mä ajattelin, että Jussi, nyt sun pitää olla entistä parempi versio itsestäs. Tässä. Mikä toi on? Tää on meidän seuraavien viikkojen työ. Suomen suurin rockfestivaali etsii uutta vuoden rock-tulokasbändiä heinäkuun lopussa järjestettäville festareille. Hakemukset kuun loppuun mennessä. Bändillä pitää olla vähintään 5 julkaistua biisiä. Meillä oli vain 1 biisi. Me ollaan 2 vuoden aikana julkaistu tasan 1 biisi. Nyt tehdään kaikkemme, että me päästään esiintyä tonne festareille. Sitten me voitais alkaa miettiä oikeesti, jos meistä tulisi ammattilaisia. Mihin se on jäänyt? Oho. Niin, huomisesta sen verran vielä, että no, Markus, huomenna ei oo kaljapäivä. Ja Davis, sä et oo sit sekuntiikaan myöhässä siitä kyydistä. Ja Keppi, sulle ei oo mitään napisemista, mut muista ottaa kepit mukaan. Aina ne on mukana. Lähdetään sitten. Mites työ? Hei. Niin, töistä. Niin, mulle tarjottiin vakipaikkaa. No niin, onnea hei. Onnea tai epäonneet. En mä haluaisi olla samassa työpaikassa koko loppuelämää. Hei, come on. Meillä muilla ei olisi duunipaikkaa. Totta kai sä otat sen paikan vastaan. No kyllä se palkka nousis, mut kun ei se oo mun unelma. Nää bändijutut on mun unelma. Mä haluaisin päästä niille festareille. No mut hei, eiköhän me päästä. Keppi. Tiedätkö, mua vähän ärsyttää noin 2 kulua. Täällä menolla meistä tulee pelkki lämpäreitä. Me ollaan vähän niinku elokuvateattereissa. Et ei se mitä kaikki tulee katsomaan, mut että on siellä ohjelmistossa kuitenkin. Siis mitä? Niin, että niinku elokuvateattereissa, että niitä pyörii siellä aina, mut Okei, hei. Moro. Kato moro. Sitten oli semmonen poika. En mä sitä tuntenut, mut oli ihan siinä jotain hassua.
to be? Are you afraid of light? Are you afraid of light? Speak easy and depend on me. Relieve their minds, oh relieve their minds. And every time you say goodbye, I think to myself, could this be it for me and you? So why should I be bothered? I'll try to keep a promise, but you make it too easy to love me, love me, love me, love me. Hey, yeah. Love me. Mitä? Mutsi pyys syömään. Mene syömään mun kavereitten kanssa. Minkä kavereiden? Hei, et mene sinne! Oltiin me jo yksi biisi keretty julkaisemaan ja kyllä mä uskon, että paikallinen nuoriso ihan sitä kuuntelikin. Hot and spicy. Kesti vähän. Pelle. Moro, mitä jatkat? Hi, I'm Evelina. Mä oon Eetu. Ei, vittu lopeta. Kiitu, puhu englantia. Evelina on Latviasta. I was in the same class as Griso and Victor's. We've just been hanging around. Ahaa, jotain vispiläkauppaa vai? Sorry? Hey, by the way, cool shirt. Do you like play in a band or something? Not yet. But soon I will. But you do have some instruments, right? Yes, I play. With your mouth. Bassoa. So you should find a band or maybe start one yourself. Well, actually, there is one. Lässyllä. Rasvanen ruoka- ja bändikeskustelut. Vähemmästäkin alkaa väsyttämään. Sitä paitsi. Se on vaan semmonen harrastajakerho. Meidän bändissä oli 4 jäsentä. Ne oli kovia treenejä. Ja me yritettiin pitää treenit joka päivä. Vedetään kerran vielä. Nyt pillit pussien järkeen, Jussi. Alkaa oikeesti vähän väsyttää. No niin, basso käteen ja soitetaan. Et sä nyt jumalauta juo täällä. Moro jätkät. Hei Kristian. Miksi teet ysit kuitenkin pitänyt loppuu? Pitkä pikkumies oikees. Lopetetaan tältä päivältä. Mulle keskeytykset oli aina pahimpia. Ainut hyvä asia pikkuprodissa on se, että sille voi tehdä näin. Terve. Terve. Onks jätkät hommannut jonkun siivoojan tänne? Ville pitää huolen tästä paikasta. No joo, läppää vaan. Jussi, tuut sä samalla kyydillä? Kyllä mä jään tänne vielä treenaan. Ville, Joo, voit sä hoitaa? joo. Jaa niin, se kuva joo. Pitää varmaan vähän. Tuleeko tää kuva ollenkaan vai? Hyvä. Sanokaa Mikki Hiiri. Mikki Hiiri. Joo. No, maistuuks loma?
Maistuuhan se. Onko sulla jotain suunnitelmia? No me vähän puhuttiin, että jos lähtäis Latviaan. Jaa, Latviaan. Joo, Evelinan kanssa. Vai että Eveliina? No ei mitään semmoista. Mitä mä sanoin siihen? Meneekö sä yksin vai tuleeko joku muu mukaan? No Viki tulee ainakin, mutta en mä sit Eetusta oikein tiedä. Jaa. Se on ihan ihmehiihtelijä. Ja että sellaista. Vittu, taas ne riitelee. Eiköhän lähtä helvettiin täältä. Tuli piste. Kun mä en enää tiennyt, kumpi löi nopeampaa. Sekunnit kellossa vai sydän kehossa. Mikseri.
Huomenta. Moi. Kasa vaan Jussi on nukkunut täällä taas. Joo, vähän kovaa toi lattia, mutta mä kirjoittelin vielä biisejä illalla ja yöllä, niin Sun tarvii vähän relata. Sä oot kohta burnoutis. mä otin loparit. Mitä? Siis sulle tarvitaan vakkaripaikkaa ja sit sä menet kieltäytymään siitä. Niin. Onko tuossa mitään järkeä? Ei se työ ollut se, mitä mä haluan tehdä. Tää bändi on mun unelma. Ne festarit on mun päämäärä. Mutta ei me tästä mitään palkkaakaan saada. Kai sä tajut, että sä oot onnekas, kun sulla on tarjottu tommoista paikkaa. Hei, mä tykkään soittaa. Tästä on lähtenyt kaikki ilo. Haluan pitää soittamisen rakkaana harrastuksena. Aina. Teille ei kellään riitä. Ai meille ei riitä. Mulle alkaa ainakin riittää. Mä oon täällä kirjaimellisesti yötä myöten tehnyt meidän biisejä biisien jälkeen. Ensinnäkin ne biisit pitää tehdä yhdessä, ei yksin. Ilman mun motivaatiota tää bändi ei liikkuisi yhtään mihinkään. Selvä. Sä et varmaan tarvit tämmöstä laiskottelijaa sun bändiin. Sun piti lähettää mulle 1 video. Eipä näkynyt. 1 video. Kyllä tähän bändiin aina motivoituneita ottajia riittää. Tsemppiä. Jussi, mä toivon, että sä tulet järkiis vielä. Sä et oo yhtään oma ittees. Moi. Okei, ottakaa ihan rauhallisesti. Äiti, missä ne oli ne mun urheiluvaatteet? Anna sinne se. Ota! Ota! Valmis! Anna palaa! Vittu! Ruusuvuori! Murskatappio. Hittoa! Kun sä oot enemmän toinen basistipoika. Pau, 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 pau. Tääkin on ihan roskaa tämmönen. Let's do the rangaistus.
Anna palaa! Mikä biisi tää on? Eikö sä tiedä vai? MC Kleppani. Here's some energy for the champions. Eli meitsille. Sä olit ihan heitu pelimies. Good games though. Vai mitä? Sä voisit voittaa jonkun, jos olisi oikeanlainen vastustaja. Thanks. Jaa. Like my dead grandma. Thanks. It was just a joke. Eet kyllä ymmärtää sen, eiks niin? Yo, skip the next song. Eetu. Moi Ville. No, mitäs täällä? No, äsken käytiin pelaamassa ja... Hei Ville muuten, nyt ois sakset mukana. No ei vaan. Ihan hieno Leonaharja sulta löytyy. Aivan. Mennäänkö Eetu? Mennään. Hei Eetu, olisiko huomenna revanssi? Ei käy. Huomenna on mun mummin hautajaiset. Skippaa ne. Se mammille on kuitenkin jo kuollut. Ei se koskaan saisi tietää. Who even is that guy? Pitäis varmaan löytyä jotain urheilullisempaa vaatetta. Mikä urheiluhullu susta yhtäkkiä on tullut? Ei kuule millään pahalla, mutta se Krisua on aika kusipää. Olisiko tää hyvä? Kuuntelet sä? Mitä? En haluais kuunnella sun puhuvan mun kavereista pahaa. Kuule, kyllä se taitaa olla niin, että nää sun niin kutsutut kaverit puhuu susta pahaa. Mä en halua, että sä oisit niin naivi tän asian suhteen. Eilenkin se tuli vaan auko päätään siellä treeniksellä. Niin. Mua kyllä ärsyttää se, että se pääsee käymään siellä. Mulle se vaan kettuilee, vaikka tietää, että mä tekisin mitään vaan pääsekseni bändin mukaan. Mm-hmm. Sä ehkä näet Krisun kaverinas, mutta se ei välttämättä näe sua. Terve. Löysit oikein tommosen niinku... Alo. Onko Eetu? On. No niin. Jussi Valossa pelibändistä, moi. Ville antoi tän numero. Oot vissiin aikamoinen rockikulma. Elikkä sä tulisit bändiin, eli susta tulisi uusi bändin jäsen. Kiinnostaako? Eli meitä on mä, Markus ja Davis. Se on se bändi, se on uusi bändi. Moi moi.
Siinä. Mitä? Ai rumpuja vai? No, rumpali puuttuu tällä hetkellä. Voidaan me tietty jotain muutakin koittaa kysyä. Ville vaan kehu sua niin kovasti. Voin mä yrittää. Pidä pää kyllä. Tempo! Ota kunnon open kepeistä. Tempo! Sä et saa kuulostaa rytmiä. Muista, että sä määräät koko bändin rytmin. Muista, että sä määräät koko bändin rytmin. Jumalauta! You know, last weekend, Christian and we were shopping for new tennis rackets. And the seller, he was an intern. So I decided to trick him a little. Mä tinkasin se 50-30. So embarrassing. Really? Yeah. Big L for him. I don't believe in you. What? Et sä ollut siellä? Tai no itse asiassa et ollut missään. Where you been? Actually, I'm with the band now. With the band? Tarviks ne jonkun toisen siivoojaa vai leikkaako se ruohoa siellä? No. What instrument do you play? Anna mä arvaa. Your job is just snapping the finger. Jussi antoi mulle kepit. Mä on valosapelin uusi rumpali. I replaced your brother. Think about that. If you can replace Keppi, you have to be pretty good at it. Yeah. So, any gigs this summer? We actually might have one rock festival. Nice. We have to come and cheer for you. Yeah. I really appreciate that. So now we have a friend who is a real rock star. And free tickets. Varo nyt, että et liikaa rusketu. Sä oot lähtenyt bändistä. Mitä sä nyt haet takaa? Sitä, että... Miksi Eetu on nykyään sun tilalla bändissä? Mut siis, mä lähdin sit ihan itse. Nyt se koko bändi joutuu kuunnella Eetun vinguttelua. Lopeta! Mä tiedän, että sä oot ennenkin sitä Eetua kiusannut. Luuleeko sulla olisi kovakin jätkä? Onko se ainoa tapa, millä sua kunnioitetaan? Ei sitä kyllä niin saada. Ja joskus käy vielä niin, että sä ryttylet väärälle ihmiselle. Ja sitten ei ole enää hauskaa. No. Äiti ja iskä. Ne varmaan eroaa. Christian, se on elämää se. Nyt meidän täytyy vaan keskittyä siihen, mitä me halutaan tehdä meidän elämällä. Express yourself. Express yourself. Yeah. Well, you don't ever
Mä oon nyt oikeesti bändissä. Want that one? You better talk that talk. I can shake that shake. You must be slow. Rock it to the moon. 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 Can you bump that boom? Vedä tollaiset vaan keikallakin. Alkaa olla jo kepin taso. Very nice. Jeppi! Tulin katsoa, että onks mun yksi huppari jäänyt tänne. Ketä mä tässä huijaa? Tuli vaan sanoa, että hienoa työtä jätkät. Oon kuunnellut teidän uutta musaa. On kyllä kovaa kamaa. Meillä on huomenna yhdet sellaiset festarit, mihin meitä on valittu. Juu, mä tiedän kyllä. Sä oot varmaan Eetu. Ja sä oot varmaan Kevin. Bändi kesken keppi. En oo hetkeen kyllä päässyt keppejä heiluttelemaan. Mut kyllä se sultakin onnistuu aika hyvin. No kiitos. Onks Krisu käyttäytynyt? No joo. On. Niin mä vähän ajattelinkin. Jussi, mitä sä oikein teet? Siis sitä sun huppari vaiti. Se oli vaan tekosyy. Ei täällä oikeesti ole mitään hupparia. Mut nähdään huomenna. Ajattelin tulla katsoa sinne festareille. Missä muuten Davis on? Se on vain rivulis. Syönyt vissiin liikaa kalakeittoa. Niin, tai yliannostuksen rinkkejä eilen baarissa. No mutta huomisiin. Lopeta.
Toi hermostuttaa. Miten muut oikein luuraa? Davis laittoi viestiä, että vatta vääntää vieläkin. Eli? En mä tiedä tuleeko se. Eka painetaan viikkotolkulla hommia ja sit edes Jussi ei vaivannut paikalle. Kyllä se sieltä tulee. Tää on se unelma. Niin se voit tehdä meille näin. Miten? Jos se ei pysty tähän. No, jokos täällä on hyvä meininki päällä? No ei varsinaisesti. Ei mistään loput bändiläiset. Kyllä niiden pitäisi tulla. Jätkät. Te ootte päässyt Suomen suurimmalle rockfestivaalille. Skarpatkaa vielä. Te kaksi saatte pitää huolen, että 2 tunnin päästä joka ikinen bändiläinen on paikalla. Vieläkö siellä on seuraavana meillä on Nyt ylös! Aamusta iltaan, päivästä päivää. Sä oot tehnyt kaiken, että sä pääset sinne festareille. Nyt se tapahtuu. Sä oot ihan väärissä pippaloissa. Haluatko sä kertoa, mistä noi fiilikset on tullut? Kun kaikki ei ole mukana samalla tahdilla, niin mä jaksa sitä kelkkaa yksin vetää. Mä en tiedä, ketä sun kelkassa on, mut muut bändijätkät on jo tuo paikalla. Tästä on tullut ihan liian vakavaa. Kukaan ei nauti enää tästä. Jussi, nautiks sä? En mä kyllä enää. Mä en halua mennä enää sinne vanhalle työpaikalle. Mä en nauttinut siitä. Mä haluaisin tehdä hittejä. Siinä mä haluan olla ammattilainen. Sä luot vaan itsellesi turhia paineita. Ei hittejä ole koskaan ennenkään tehty sillain, että joku päsmäri käskee kirjoittaa mahdollisimman nopeasti tai shaipaa paperille. Ne syntyy täältä. Mulle tarjottiin opiskelupaikka. Oikeesti? Kauppakorkeasta. Mutta en mä sitä ottanut vastaan. Mitä sä oikein säädät? Mitäs sun IT-uralle kävi? Sä jätit se. Koska sä et tuntenut mitään täällä. Sä halusit jättää paperihommat taakse ja tarttua mikkiin. En mä halua joka päivä kaivaa repuista kirjaa, vaan kepit. Tää on sun unelma ja tää on myös mun unelma. Ja jos totta puhutaan, niin on tää niiden muidenkin unelma.
Sä oot ihan sekopää. No, niin oot säkin. Kunhan muistat yhden asian. Sun ei pidä tehdä tätä yksin, vaan yhdessä. Ja vaihda noi vaatteet jonnekin räjähtävämpiä ja mennään sinne keikkapaikalle. Ei jumalauta. Markus, osaaks sä laulaa? Mitä sä nyt? Sä saat soittaa kitaraa ja laulaa, mä hoidan rummut. Kyllä me tästä kahdestaankin selvitään. Jätkät! Keppi! Tuolla on 30 000 rock-fania, ja te ootte ihan just menossa sinne. Tää on Valosapeli-bändin suurin hetki tähän mennessä. Nauttikaa siitä. Ei me kyllä mennä. Jussi. Keppimies on aina keppimies. Vaikka leiskin läpi. Maistuusko? Nää, mä pysyn holittomissa. Jaa, no okei. Mä ei kai siihen sitten. Mä oon tajunnut, että tästä hommasta on tullut mulle vähän pakkomielle. Mä oon oikeesti pahoillani. Tästä lähtien mä haluan tehdä kaiken yhdessä. Kaiken. Jussi, sä oot tehnyt parhaas. Samaa mieltä. Mutta mitä me tehdään ton keikan suhteen? Davisista ei oo kuulunut vielä mitään. Oliskos musta jotain apua? Keppi, sä hoidat rummut. Mä hoidan Davisin basson. Osaat sä soittaa bassolla meidän biisit? Ei millään pahalla rumpuja kohtaa. Mä oon syntynyt basistiksi. Mä uskoisin, että mä pystyn soittamaan teet uudet biisit. Jaha. Tervetuloa takaisin. Samoin. Jätkät. Tää on paras bändi, mitä mä voisin toivoa. Iso työ takana, nyt se palkitaan. Mennään tonne, vedetään täysillä ja nautitaan joka sekunnista. Yeah! Yeah! Niin mä vaan haluisin, että kaiken tekis aina mahdollisimman hyvin. Ja edelleen haluan. Kaikki ne treenipäivät, joissa me naurettiin ihan katketakseen. Kaikki ne ongelmat, joita tuli vastaan, joita ei pystynyt korjaamaan yksin. Lopulta kokonaisuuden muodostaa kaikkien omat vahvuudet. Ja se saa elämään merkityksen.
body. I tuck my head between her breasts. No one else around us. Adornment made of flowers. If you want me, then you get to start.